taas ollaan eduskunnassa. Eilen kyselytunnilla kokoomus kantoi huolta vanhusten kotihoidosta. Huonokuntoisia vanhuksia on paljon enemmän kotihoidossa kuin tässä ympärivuorokautisessa laitoshoidossa. Ja Ylen selvitys osoitti, että ongelmat kotihoidossa on huomattavasti lisääntyneet parin viime vuoden aikana. Ministeri Krista Keuro on ahkera ministeri, joka on tuonut tänne eduskuntaan surkean soteesityksen, mutta toiminut tarmokkaasti koronavirusta vastaan. Mutta on ministeri Kiurulla myös kova pokka. Hän nimittäin väitti eilen eduskunnan kyselytunnilla, että kyllä hallitus on uudistanut kokonaisuutena tätä vanhusten palvelua. No ei ole. Ja tämän jokainen voi katsoa mistä tahansa. Nimittäin on käynyt juuri niin, että tänne laitoshoitoon laitettiin henkilöstömitotus, mutta kotihoitoon ei ole tehty parannuksia. Ja tämä on tuonut mukanaan sen riskin, mikä nyt on realisoitumassa, että kun täällä laitoshoidon puolella on tämä hoitajamitotus, kotihoidon puolella ei ole, niin kotihoidosta siirtyy henkilökuntaa laitoshoitoon ja ongelmat kotihoidossa pahenevat. Kokoomushan vaati silloin jo vaalien alla, että tätä vanhusten hoivaa pitää tarkastella kokonaisuutena, mutta muiden puolueiden vaalikiima johti siihen, että pirstottiin ja tehtiin hoitajamitotus, eikä huomioitu siinä vaiheessa kotihoitoa. Nyt hallitus on luvannut siihen kiinnittää huomiota ja siihen kokoomushallitusta kannustaa. Tässä samassa keskustelussa pääministeri Mari näytteli tyhmää. Hän nimittäin sanoi, että ei hän ymmärrä, miten kokoomus voi yhtäältä kritisoida koronasta johtuvaa ylikompensaatiota kunnille ja toisaalta vaatia kuntien palvelujen kohentamista. Minäpä selitän. Tässä koronakompensaatiossa oli kyse siitä, että kun kuntien menetykset kaiken kaikkiaan myös tulojen pienentymisen muodossa oli noin 2 miljardia euroa, niin hallitus antoi koronakompensaatiota 3 miljardia euroa. Kyse ei ole siitä, etteikö kuntien talousongelmat olisi tiedossamme, vaan kyse on siitä, että tämä kuvaa tämän Marinin vasemmistohallituksen suhtautumista velanottoon. Siis tuosta vain yksi miljardi ylimääräistä velkaa otettiin ja annettiin kunnille. No luuleeko pääministeri Marin, että tämmöisellä kertapaukulla, joka kuntavaalien alusvuotena annetaan kunnille, että sillä sitten hoidetaan nämä kuntien palvelutarpeet? Ei tietystikään. Nehän ovat Jokavuotisia pysyviä menoja ja tämmöinen paukku, joka vaan kertoo, että velkaa otetaan, ei väliä. Sehän ei siihen mitään auta. Ainoa, mikä auttaa, on se, että tehdään sellaista talouspolitiikkaa, että talous kasvaa, työllisyys vahvistuu. Koska silloin myös kuntien talous vahvistuu. Ne saavat enemmän verotuloja ja niillä on vähemmän menoja. Tässä on avain. Talouden ja työllisyyden hoitaminen on avain siihen, että myös kuntien talous on paremmassa kunnossa. Talouskasvulla ja työllisyydellä kasvatetaan sitä kakkua, jota me poliitikot olemme kyllä sitten hyviä jakamaan erilaisiin hyviin tarkoituksiin. Moi!